johtaja Jokipupilta hyvää iltaa. 15. päivä kuluvaa kuuta, eli ihan pian meille tulee trupakeikalle Ile Jokinen. Se on ollut 30 vuotta niin kuin soittokielossa, mutta tulee silti soittaa, totta kai, koska Jokipup. Keikka alkaa, kun keikka alkaa, liput on ihan sairaan halpoja, juomat on kylmiä ja palvelu on lämmintä ja no joo, en mä tiedä sitten. Katsotaan nyt millain käyttäydyt, niin on se lämmintä tai kylmä. Anyway, tuut kokee sellaisen keikan, mitä et todennäköisesti kokee ikinä enää. Ihan vaikka sen puolesta, että Jokipup ja Ile Jokinen ja koko henkilökunta ja sitten kaikki muut ihmiset. Ne on se elämän suola. Näin päin. Oppii.